Ja ollaan todettu useissa eri tutkimuksissa, että smolteilla on suuria ongelmia alasvaelluksissa. Iijoen alajuoksulla on 5 voimalaitospatoa ja käytännössä voidaan todeta, että selviäminen näiden kaikkien läpi on hyvin, hyvin haasteellista. Eli tässä Iijoen vaelluskalakärkihankkeessa yksi tärkeimpiä toimenpiteitä on nämä smolttien alasvaellusratkaisut. No kaiken kaikkiaan, jos valtakunnallisesti mietitään näitä kohteita, niin Iijokihan nimettiin jo alkuvaiheessa yhdeksi tärkeimmistä valtakunnan rakennettujen vesien kohteista. Ja yksi syy on tietysti se, että täällä on tämä voimalaitoskokonaisuus on niin kuin lyhyellä jokijaksolla tässä joen alaosassa. Nähtiin, että se on ehkä helpompi ratkaista kuin moni muu joki. Ja sitten toisekseen niin Iijoen lohi on pystytty säilyttämään ainakin osittain se geneettinen perimä viljelyssä. Kemijoen lohihan on niin kuin todettu esimerkiksi kokonaan kadonneeksi. Erityisesti viime vuosina tutkimus on keskittynyt Haapakoskelle eli tähän ylimmälle padolle, jossa on tehty hyvinkin tarkkoja tutkimuksia. Ja on todettu, että smoltit ei ylipäätään välttämättä edes vaella koko padon läpi. Ja on selvitelty maailmalta erilaisia alasvaellusratkaisuja. Tämän työn tuloksena päädyttiin tämmöiseen kelluvaan ohjausaitaan, joka ohjaa näitä smoltteja haluttuun suuntaan. Eli ajatuksena on se, että smoltit ei joutuisi turbiineihin, vaan saataisiin tiettyyn kohtaan patoa, johon myöhemmässä vaiheessa on tarkoitus rakentaa tämmöinen alasvaellusväylä. Yhdessähän tämmöinen ohjausrakenne ja alasvaellusväylä muodostaa alasvaellusreitin. Tosiaan me kilpailutettiin samalla sekä suunnittelu että toteutus ja valittiin sitten Katera Steel Oy valmistajaksi ja heillä oli alikonsulttina Ponvia Oy suunnittelemassa tämän rakenteen. Osat tulevat paikalle autokuljetuksena ja osa putkista on liitetty yhteen tuossa tiellä ja sitten nostettu veteen isompina kokonaisuuksina ja osa liitoksista tehdään vedessä sukeltajan avustuksella. Yleensä niin kuin uittojohdon rakenne, niin nehän perustuu niin kuin laiturirakenne samalla tavalla tällaiseen ankkurointiin. Eli ne on kelluvia vähän niin kuin laivoja ja sitten ne ankkuroidaan pohjaan. Eli ne on sitä myöten niin kuin hiukan joustavia siinä veden pinnalla. Johteen toinen pää hinataan lähelle sitä maanantaina asennettua kiinnikettä ja sen jälkeen tuolla lautalla toisesta päästä kiinni ja käännetään joen poikki tämä johde oikeaan asemaan. Tämä aita on 180 metriä pitkä ja ulottuu pääosin 2 metrin syvyyteen. Rakenne kestää myös talvella ja siihen myöskään roskat ei tartu. Vastaavaa rakennetta ei ole kokeiltu missään muualla Suomessa. Maailmalla tämmöisiä ratkaisuja on toki ollut jo pidempään käytössä. Lähimmät esimerkit löytyy Ruotsista. Iijoella valmistuneessa vesistövisiossa on vaelluskalojen osalta kirjattu tavoitteeksi luonnonkierron käynnistyminen vuoteen 2030 mennessä, mikä tietysti tarkoittaa niin kalateitä kuin toimivia alasvaellusratkaisuja. Tavoite on tiukka ja vaatii paljon jatkotutkimuksia, jatkorakentamista, selvittelyä ja yhteistyötä eri osapuolten kesken. Mutta siihen toki pyritään ja koen kyllä tosi tärkeäksi työksi tämän, mitä nyt on tehty täällä Iijoella, koska tässä on tehty tietynlainen päänavaus tässä alasvaellusasiassa ja kyllä voi sanoa, että käynnistyy tämmöinen uusi aikakausi suomalaisessa vaelluskalatutkimuksessa ja ylipäätään tässä vaelluskalateemassa.